peeps! Moi! Mä sain mulle pinjan kylään. Kanavalta Pinkku Pinsku, YouTubettaja. Jaas! Mä ajateltiin, että me tehdään sulle taas huolto. Kauan sä oot ollut mun asiakas? Vuoden ainakin. Joku kesäkuu, mä muistan. Mut mä en muista, mikä vuosi se oli. Mäkään. Mä olin silloin sellossa töissä. Niin olit vielä. Joo. Loistava, loistava. Mitä me keksitään sulle? No mä haluaisin, mulla on semmonen, että mä haluaisin viininpunaiset kynnet. Okei. Okay. Niinku matta. Mulla on nyt ollut tämmöset vaaleatintoja tummempaa. Joo. Sul kävi tämmönen pian accident, tai itseasiassa mulla kävi accident. Siis mullahan oli tosiaan pitkään käytössä yksi top coat, jolla mä kiinnitin mun kromit. Sitten mä aloin saamaan palautetta, että se ei pysy, joten tässä on myös yksi, jolla se ei ole pysynyt. Plus, että sulla on aivan järkyttävä kasvu. Niinku herran jumala. Mua häiritsee, kun tästä oli lähtenyt niinku sitä. Joo. Joo. Niin sitten, jos se alkoi niinku repiä sitä lisää, sit siihen jäi vähän. Sit mä alkoi häiritsee ne mut ja sit ne jotenkin oli kulunut. Niin sit olen tässä tilanteessa, että mulla ei ole sitä enää yhtään. No niin. Eiköhän me tehdä ole jotain. No niin, ehkä on korkea aika. Haluatko semmoset ihan stiletot vai niin tehdäänkö me jotkut ovaalit vai? Ne on niinku, et voi puhkaista silmiä, mutta on kumminkin semmoset niinku terävät. Tällaiset mantelin malliset. Vähän niinku. Vähän niinku. Ne on semmoset hiukan terävemmät. Mitäs muuta kuuluu? Hyvä kuuluu. On ollut. Nyt on ollut ihan sikakiire tällä viikolla. Mä oon ollut kuvauksissa ja haastatteluissa ja kaikkea. Nyt se on ihanaa pitää oikeesti itsensä kiireisenä. Ja sitten ei tule niinku oloa, että pitäis tehdä jotain. Ootko semmonen, että sä et voi olla yhtään paikallas? Joo, siis mua ahdistaa olla vaan kotona. Mulla aina joka päivä mun on pakko tehdä jotain. Ja mä oon vähän samanlainen, että jos mulla ei oo jonain päivä jotain ja sit mä joudun vaan ole kotona, tiedätkö, illalla. Mm. Mä mietin, että miten ihmiset tekee tätä niin oikeesti normaalissa arjessa. Ne vaan istuu tekemättä mitään ja katsoo telkkaria, kun mä en osaa sitä. En mäkään oikeesti. Mä oon alkanut itsekin huomaa sitä, että mä en osaa olla paikalla. Mä oon ruvennut miettimään, että mä oon jotenkin vaan niin kuin, tiedätkö, hyperaktiivinen, että on niin tottunut siihen. Niinpä, se on kyllä totta. Ja sit kun on niinku tekee somea, niin sehän on periaatteessa koko ajan. Niin on. Ja millä luokalla sä nyt olet? Käsillä. Mitä sä ajattelit tehdä 9 jälkeen? Niin, mä en nyt tiedä, kun multa aina kysytään, mikä on sun unelma, mutta mä haluaisin tehdä niinku YouTubea. Niinku alat sit, niinku tiedät, sä opiskelet jotain mediaa tai jotain. Niin, mä just mietin kanssa, että jos mä menikin media-alalle tai sit niinku mainosten teko. Hmm. Sinne on kauhea pyrky sitten. Sinne on ihan järkyttävä tunku. Niin. Mä hain joskus graafiseen suunnitteluun. 2 kertaa mä hain graafiseen suunnitteluun. Mä hain kulttuurituotantoa. Okei. Okay. Mä hain kanssa. Tiedät, mä tykkään hirveästi niinku keikoista ja keikkojen järjestämisestä ja tälleen. Joo. Mä en pystyis järjestämään tämmöset keikkaa tai jotain. Mulla tulisi vaan jotenkin hirveä stressi. Mä niinku stressaan, jos mä menen sinne tapahtumaan ja mulla on jotain, mutta jos se pitäis järjestää, niin varmaan hyppisi seinille. Niin, no siis nytkin, tiedät sä, kun on itse ollut esiintymässä jossain tapahtumissa. Niin. Näkee sen, että miten järjetön määrä työtä siinä on niin kuin käytetty taustalla. Varsinkin jotkut tubekonit ja kaikki tällaiset. Niin se pitää miettiä kaikkea. Niin. Tapahtumajärjestäjiä kohtaan kyllä ihan siinä suunnaton arvostus. Mulla on kynsinauhat mennyt tuolle rikki tästä ja tästä. Joo, mä katsoin, ei se mitään. Ja sitten kun jos ne menee rikki, niin se alkaa repiä vielä enemmän ja se näyttää vielä hirveämmältä. Mitä kaikki videoita sä tykkäät niin kuin eniten tehdä? No mä tykkään niin kuin maide-videoista. Niin kuin ehkä eniten. Vaikka siinä pitää kuvaa koko päivä, niin mun mielestä jotenkin helpoin. Joo. Ja sit jotkut niinku... Ne on luontavia tehdä ja niin leikata. On. Niinpä ne on tosi helppo leikkaa silleen, vaikka siinä on monta klippiä. Mutta joo, vaan niinku leikkaat alun, kun sä aloitat kameraa ja sitten kun laitat pois. Joo. Mä tajun, miten sä jaksat tehdä kaikki My Week-juttuja. Herran jumala, mikä työ! Siis se on kyllä viimeiset lauantai ja sunnuntai on semmoista, että mä en jaksa enää. Mut sit mä tein semmosen blogiputken tai silleen, että mä tein 2 viikkoa joka päivä videon. Niinku ne ei ollut My Dayt aina, mut niinku tein videon. Se oli kyllä niinku, se stressas. Mut mä halusin niinku päästä loppuun. Eikö sulla tullut semmonen, että mitä mä teen seuraavaksi? No siis mä olin miettinyt vähän etukäteen ja tälleen. Okay. Kyllä tuli sit jossain kohti niinku, et... Siis perus kaikki joulukalenterit, kaikki tollaset. Joo. Ihan järkyttävä työ. Niinpä, ja sit just niinku on lähestymässä päivää, mille ei oo videota. Joo. Niin et pitäis aloittaa joskus lokakuussa kuvaamaan niitä. Mä olin kuvaamassa Jannen siihen joulukalenteriin. Joo. Niin oli kuvannut silloin marraskuun vikana päivän siellä yöllä 5 aikaa sitä introa siihen videoon. Myös vähän viime vinkkaa. Tuun Lakiin kanssa, että hei hei! Joo, kaikki mulla on Joo, tosi 5 aikaa.
voi kuvitella niinku hymypyllyjä tekemään. Joo, se on oikein semmonen tosi hauskaa. Ei, mutta ne tekee oikeesti tosi, ne tekee tosi ammattimaisesti. Niin niitä. Tekee. Siis mä rakastan. Niin, se, siis se työn jälki on niin upeeta. No niinpä, ja sitten varsinkin se videoiden taustat kaikki laitettu. No. Se oli hyvä, kun mä oltiin alkamassa kuvaa sitä videoa, asettelin joulupalloja ja kaikkea siellä takana. Joo, niin kuin pitää munkin työpiste. Tää on tosi tarkasti siivottu aina jokaista huoltovideo ennen. Tervetuloa vaan joo. Katsomaan. Ja sitten jos mä kuvaan videoa, sit siinä näkyy jotain juttuja. Mä vaan heitän ne jonnekin pois siitä taustalla, mutta muuten sinne huoneeseen niin ei pääse. Joo, perus mäkin kippaan vaan kaikki. Joo! Muovipussiin ja sit kuvataan. Pitäis hankkia tähän joku semmonen tässä lakana. Heittäis vaan tuon kaiken romun päälle. Kauan sä oot tehnyt tubea? Tos 2016 lokakuussa tuli 3 vuotta. Mm. Että ihan 3 vuotta, ihan hyvin joo. Sulla on kuitenkin ihan tiivis julkaisutahti. Niin on. Ja mä oon päättänyt silleen, että teen joka lauantai videon, niin sit se on silleen helppo. Ja jos kerkee, niin teen siinä välissä. Ja sit sulla on ihan siis jumalaton määrä Insta-seuraajia. Niin on, niin kun mä en ymmärrä, yli 200 000. Niin kun... Ihan käsittämätöntä. Niin on vaan niin yhtäkkiä jostain tullut. Se oli hauska silloin, kun sä tulit ensimmäisen kerran mulle. Mulla ei ollut mitään hajua, kuka sä olet. Joo, semmonen nuori tyttö ja juteltiin jalkapallosta ja katsottiin tyhmiä eläinvideoita. Sitten sä olit jakannut siis mun tekemistä kynsistä niinku kuvan. Sitten menin katsomaan, että herran jumala, kuka tää on? Mä olin ihan niinku, mitä? Joku tuli, että anna pieniä kynnet. Sitten mä olin ihan, kuka? Jotenkin niin hauskaa. Onks sulla enemmän niinku kannustavaa palautetta? Sulla ei oo snappi vissiin auki. Ei oo nytte. Mut niinku snappiin tulee niinku yleensä kaikki on positiivista. Kyllä niitä negatiivisiakin mahtuu aina mukaan. Joo, totta kai. Negatiiviset kommentit tekee niinku niistä positiivisista kommenteista on vielä parempia. No silleen, että mä kuvaan sen verran paljon naamaani, että mä saan tietenkin niinku siitä. Saan niin. Niinku palautetta tosi paljon. Ihan siis hyvässä ja huonossa. Välillä tuntuu, että niinku oikein itteekin harmittaa se, ettei osaa arvostaa niitä kehuja tarpeeksi, mitä niin. Tulee, kun niitä tulee niin paljon. Niinpä. Mä just juttelin Teemun kanssa, että onko sullakin semmonen olo, tiiätsä, että ne ei tunnu miltään jossain vaiheessa. Sitten kun niitä tulee monta sataa päivässä. Niin se ei ala enää tuntua siltä, ei että oh my god, ihan. Niin, ihan ja jee. Ei se tunnu enää, tiiätsä, sellaiselta. Niin. Kehun pitää olla oikeasti semmonen tosi henkilökohtainen, että se niin. Tuntuu oikealta. Niin kuin, että joku kaunis sydän, niin silleen. Joo, se niin ei niinku. Mm. Mut sit kun tulee jotain tällaisia, että sä inspiroit mua ihan hirveästi olemaan oma itteni ja tiiätsä, niin, tällaisia, niin ne on semmosia, niinku, että vitsi, ihana kuulla. Niin, no, se ei ole edes oikeastaan niinku hirveästi mikään kehu, vaan semmonen niinku vaan, että ne kertoo, että miten tärkeetä on. Niin. Sitä siihen ei totu niinku itse. Ei, se on tosi ihana kuulla. Se on niinku hirveet sanoa, että tottuu siihen, että jotkut kehuu. Niin onkin. Onks teille lemmikki? Käärme. Oikeesti? Joo. Käärme. Viljakäärme, se on kotias. Nice. Mä sain sen ykkösluokalla joskus. Mä aluksi ajattelin silleen, no 7-vuotiaan niin kuin liskoa, mutta sit se oli siellä niin 25 vuotta. It's hard to be a lizard. It's so hard to be a lizard. Joo. Mä en oo ihan varma, onko se 15 vuotta. Herranjumala. Et mun pitää ottaa se vielä omaan kotiin mukaan. Sit se, että... Mikä se nimi on? Sissi. Sissi karkas. Äiti! Mä muistan se yhdessä vaiheessa karkas silleen, se oli 5 päivää kadoksissa. Mä oltiin tehty kaikki, katsottu netistä, miten se voi löytää. Niin kun laitettu jauhoa silleen maahan, että näkee, että jos se menee siitä tai... Joo. Ja sit meidän yksi tutun koira, kuka on niin kun koulutettu etsi jotain. Nice, cool. Niin se oli tulossa niin etsi sitä. Mut sitten äiti oli niin kun ottamassa jotain desinfiointiainetta niin kun, lavuaarin sieltä alhaalta. Niin se oli ollut siellä. Äiti oli vaan kiljunut, jos mä olin juossut sinne. Käärme! Mut se olisi ollut niin lähellä, siis se olisi ollut niin lähellä, että se olisi mennyt niinku viemäriin, kun mä sitten kerrostalossa vielä. Apua! Olisi tullut joku vessanpöntöstä sieltä. Oo! Oh! Molemmille namia. Me saatiin namia! Kiitos. Siis mä rakastan tätä sinuskitoffeeta. Joo. Tää on ihan sikaa hyvää ja hopeetoffee kans ihan bueno. Mitä me tehdään niinku viininpunaisen lisäksi? 3D, semmonen joku kukka tai silleen, että se okay. Tulee ulos siitä. Joo. Mitäs me tehdään? Mä en osaa päättää näiden välillä. Ehkä mieluummin tätä. Joo, mä just mietin, että se voi näyttää joo. Mattana. Laitetaan se sit mattana sulle. Sika hyvän näköinen mattana. Oi ihana. Ihana.
Ootko tyytyväinen? Olen. Niistä tuli ihan sikakivat. Ja mä rakastan tota niinku mattaväriä. Ja sit mulla ei ollut pitkäänkään tämmösiä teräviä kynsiä. Ei ookaan. Ja nyt on eka kerta, kun sulla on ne 3D-kukat. Niin, ei oo ikinä ollut semmoista, että jotain uutta aina pitää koklaa. Hei, kiitos ihan sikana, kun sä pääsit käymään. Ei mitään, tuli nyt uusi ilme kynsillä ja nyt niitä jaksaa taas katsella. Ihan mahtavaa. Mä jätän Pinian kaikkien kanavien ja somen osoitteet tonne boksiin. Te voitte sieltä mennä kurkkimaan. Menkää kattoo. Katsomaan, kuka Pinja on. Kuka mä oon, jos ette tiedä minua. Hei, pistäkää peukut pystyyn, jos tykkäsitte videosta ja haluatte lisää näitä huoltovideoita. Ja muistakaa tilata kanava, niin näette niitä. Joo. No niin. Kiitos tosi paljon. Nähdään seuraavalla videolla.